Kirjava kana. Olipa kerran kirjava kana, joka piti taloa yhdessä koiran, kissan ja lehmän kanssa. Ja oikein mukavaa heillä olikin yhdessä. Eräänä päivänä kana lähti kävelylle metsätielle. Se kulki ja katseli ympärilleen ja ihaili luonnon kauneutta. Kevät oli parhaimmillaan. Yhtäkkiä se huomasi tiellä jotakin. Mitähän nämä on? Nämähän on itäneet perunat. Otanpa ne mukaan. Kana keräsi kaikki itäneet perunat koriinsa ja lähti kävelemään kohti kotia. Kotipihan saavuttuaan se laski korin maahan. Katseli kohti peltoa ja tuumasi, että Istutanpa ne perunat. vaan mitäpä ensin pitää tehdä. Muokata maan. Vaan kukapa sen muokkaa. Koira, menenpä kun yksinän koiralta. Hei koiraseni, menisitkö muokkaamaan maan? En. Miksi et? Koska se on muuta. Ei sitten, menen kysymään kissalta. Hei kissaseni, menisitkö muokkaamaan maan? Miau, en minä mihinkään tästä lähde. Miksi et lähde? Menen lapsen laitoa. Ei sitten, menen kysymään lehmältä. Hei lehmäseni, menisitkö muokkaamaan maan? En minä viitsi. Miksi et viitsi? Koska syön heinää. Ei sitten. Niin kana lähti ja meni itse muokkaamaan peltomaan. Se möyhensi ja myllersi ja saikin maasta oikein kuohkean. Sitten olisi aika istuttaa perunat. Menen kysymään koiralta. Hei koiraseni, menisitkö istuttamaan perunat? En. Miksi et? Koska vahdin taloa. Vai sitten? Hei kissaseni, menisitkö istuttamaan perunat? Joo, en mä mene mitenkään tästä. Miksi et mene? Menen koiran luokse kylään. Ei sitten, menen kysymään lehmältä. Hei lehmäseni, menisitkö istuttamaan perunat? Voidaan jatkaa leikkiä. En minä viitsi. Miksi et viitsi? Koska menen poimaan marjoja. Ei mitään. Niin kana parka joutui menemään yksin perunamaalle istuttamaan perunat. Se teki työtä huolella ja peitteli perunat kauniisti mullan alle. Sitten se kiiruhti koreineen vähän sivuun. Niin kului
kuuluivat kauniit päivät. Aurinko paistoi ja lämmitti maata. Se antoi kasvuvoimaa perunalle. Vuoroin myös satoi vettä. Sade taas kostutti maan. Ja sittenkin perunat saivat voimaa. Näin kuluivat päivät ja koitti juhannuksen aika. Perunat olivat jo kasvaneet vartta. Ja kana tuumasi, että kai sitä olisi aika niiden uusien perunoiden. Ja oli silloja ja tiloja ja maitoa ja leipää ja kananmunaa. Mutta mitä vielä puuttuu? Pitäisi nostaa perunat. Vaan kukapa sen tekee? Menen kysymään Koilalta. Hei Koilaseni, menisitkö nostamaan perunat? En. Miksi et? Koska vahdin taloa. Ei sitten. Hei kistaseni, menisitkö nostamaan perunat? Miau, en mä mene millekään tästä. Menen kysymään Lehnältä. Hei lehmäseni, menisitkö nostamaan perunat? Ei minä viitsi. Miksi et viitsi? Koska luen päivän lehteä. Ei sitten. Niin kana kiiruhti perunamaalle ja nosti sieltä uudet perunat. Uudet perunat koriinsa. Sitten se kiiruhti tupaan ja pesi perunat ja laittoi ne liedelle kiehumaan. Herkullinen tuoksu alkoi leijua tuvassa ja kana tunsi itsensä kovin nälkäiseksi. Sitten se päätti huutaa ystävilleen. Kukas mahtaa tämän luvan syödä? Hau, hau. Minä tulen syömään. Minäkin tulen. Ammu, minäkin tulen. Kaikki riensivät tupaan, mutta kanapa tuumasi. Mä oon muokannut maan. Mä istutin perunat. Mä nostin ja pesin ja nyt mä itse syön. Seppi tuli metsään. Eelis, katse tuonne päin. Joonas, katse tuonne päin. Arkeologin kadun päiväkodin punatulkut esittivät näytelmän Kirjava kana